erittäin hyvillä pelipaikoilla hyvää turistin loppusijoitusta ajatellen. Tänään pitää onnistua jo. Heillä on aika niukasti saada muutamia bonussekuntia. Ennen kaikkea huomenna voi tapahtua isoimpia asioita, romahtaa. Tässä Vallikiemen viimeistä edentävällä etapilla on aina nähty, vaikka latu ei välttämättä Suomeenkaan mikään maailman raskain, niin ollaan nähty aina isoja eroja. Et ihan kummallisia hyytymistä joku saattaa jäädä. Bästa passagerare. Vi anländer till Mariehamn. Landstigningen och fartygsbyte sker via fören från däck 6. Vi ber vänligen alla chaufförer att förflytta sig till bildäcken. Vi vill påminna er om att rökning inte är tillåten på bildäck. Vikingarna tackar er för denna gång och önskar er välkomna åter.